tehty yksiä, kaksi, kolme, neljä, viisi ja kuus. Sitten vaan lopun käännökset on 7 ja 8. 5, 6, 7, 8. 1 ja 2, 3 ja 4. 5 ja 6, 7, 8. Aloitetaan seuraava 8. Vasenot astuu askeleen eteen ja oikea kärki napauttaa taas. 1, 2 meni siinä. Sitten me lähdetään liikkumaan taaksepäin 3 ja 4, eli tsa tsa taaksepäin, eli oikein vasemmalle. Eli askel, painoja oikealle jalalle. Sitten jatketaan sieltä satsatsaa liikettä, me käännetään puolikas vasemman kautta kohti ulkoa. Eli kääntytään satsaa, vasen jalka on edessä. Ja sitten me tehdään tähän loppuun vielä neljäsosa pivot käännös. Eli oikea astuu eteen ja käännytään tänne aloitusseinään. Meniköhän se niin? Otetaan. Meillä on oikea jalka. Paino on sillä oikealla jalalla. Eli vasen astuu askeleen eteen. Oikea kärki napauttaa taakse. Tätä menee tsa-tsa-tsaa taakse. Eli satsaa ja kääntymä, satsaa ja... Puolikas pivo. Painoja vasen. Lähetään sammusta tuolta. Elikkä mambo stepeillä lähettiin. Lähtee oikealla. Mambo step, mambo step, rock ja cross, neljäsosa, puoli, askel, taas, saa, kääntyä, satsaa ja puolikas, pila. Ja vielä kerran tää laskee. 5, 6, 7, 8. 1 ja 2, 3 ja 4, 5 ja 6, 7, 8. 1, 2, 3 ja 4, 5 ja 6, 7, 8. Paino vasemmalla. Tähän sivulle kohtia ristissä katsaa eestä. Eli oikeasti sivulle. Paino takaisin vasemmalle. Ja oikein eli rohkeasti ristissä satsaa ja rohkeasti ristissä satsaa. Vielä kerran samasta kohtaa mennään laskulla. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Nyt mennään ihan alusta laskulla tänne. Kuusi, seitsemän, kahdeksan. 1 ja 2, 3 ja 4. 5 ja 6, 7, 8. 1, 2, 3 ja 4. 5 ja 6, 7, 8. 1, 2, 3 ja 4. 5, 6, 7, 8. Meiltä puuttuu viimeinen kahdeksikko. Me lähdetään pikku oikealle, oikeasti sivulle. Vasen astuu taakse ristiin, oikea astuu sivulle ja vasen astuu oikean yli ristiin. Tämä olisi helppo muuten, mutta tämä kohta tehdään rytmitetystä. Me ollaan päätetty siihen, että me ollaan astuttu vasen oikean yli ristiin, niin tämä menee laskulla 1, 2 ja 3. Eli kokeillaan samaa kuvioa rytmitetystä. Eli lähtee oikeaan. 1, 2 ja 3. Vielä
kerran. Ja lähtee. Yksi, kaksi ja kolme. Että me saadaan sen nelonen tähän aikaiseksi. Me ollaan astuttu vasen oikein ristiin. Käännetään tuolla. Kun paljon täytyy käännetään. Kolme neljäsosaa. Samalla kun me laitetaan se paino sille vasemmalle, niin me käännetään kolme neljäsosaa tuonne tällaisen korjaamaan päin. Harjoitellaan sitä kertaalleen. Eli kun ollaan nyt astuttu. Käytännössä päkiällä. Oikean yli. Nyt te laitatte sen painon ja samalla pyörätätte itselle sen kolme neljäsosaa. Onko se sana sanoa? Paino on vasemmalla, oikea jalka on edessä. Astutaan oikealla askella taakse. Tehdään vasemmalla koukku siihen oikean eteen. Tehdään satsatsa eteen. Eli vasemmalla on vasemmalla. Käännetään tänne. Voitetaan ottaa koko tuo viimeinen kahdeksikko kiinni. Eli me ollaan astuttu se edellinen kasi loppu niin, että me astuttiin vasemmalla oikein ristiin. Ja lähdetään liikkuu oikein. Mennään hissukseen vastaan. Eli 5, 6, 7, 8. 1, 2 ja 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sama kohta vielä kerran. Asen on astunut oikein ristiin. 5, 6, 7, 8, 1, 2 ja 3, 4, 5, 3, 7, 8. Eipäs laajan hetkeksi tulla toisen päästä. Kassi. 1 ja 2, 3 ja 4, 5 ja 6, 7, 8, 1, 2, 3 ja 4, 5 ja 6, 7, 8, 1, 2, 3 ja 4, 5, 6, 7 ja 8, 1, 2 ja 3, 4, 5, 6, 7 ja 8, mambo, step, mambo, step, rock. Neljäsosa puolikas, askel, tas, satsa, saa, kääntyvät satsaa ja pivot, kääntyy, sai, rock, ristissä, satsaa, sai, rock, ristissä, satsaa, sivulle, tarja, yli ja kääntyy, askel, houkku, satsa, saa. Jos pääsee hetkeksi, että ja 6, 7, 8.
Thank you.
Ei aluissa on nimitys, katsotaan vaan. Jatketaanko listaa eteenpäin? Otetaan toiveita vasta sitten kuudempiin jälkeen. Elikkä Rose Garden, Cherokee Blue, Seven Nights to Rock, Toes, Young Gun ja Great Trail.